Jep. No niin, hei, sä oot ollut nyt 2 vuotta vähän lainassa tuolla Seankissa ja palannut nyt sitten takaisin intoon. Mitkä ovat tunnelmat? No, tosi hyvät tunnelmat nyt sitten taas palata tänne intoon, että olen tosi kiitollinen, että sain olla 2 vuotta siellä Seankilla ja kokemus oli monella tavalla antoisa, mutta nyt sitten on hieno aloittaa täällä ja katson varmasti monia asioita sitten vähän uusin silminkin. No, mitäs tehtäviä otat nyt hoitaaksesi vai palaatko ihan samoihin tehtäviin, mistä lähdet? Mä pääosin palaan entisiin tehtäviin, eli vastaan yritysten toimintaympäristön kehittämisestä ja siinähän tietysti tilanne muuttuu koko ajan, että ne asiat vaihtelee, mitkä kulloinkin on pinnalla. Ja nyt siinä on pinnalla tällä hetkellä esimerkiksi kaupunkikeskustan kehittäminen, sitten uusien osaajien rekrytointi, monet matkailuun liittyvät asiat ja tällaisia asioita lähdetään tässä nyt sitten kehittämään. Sitten toimin myös Seinäjoen kongressin toimitusjohtajana sitten ja monia muita uusia kehittämisavauksia sitten varmasti tulee matkan varrella. No, mikä innostaa erityisesti juuri nyt? No kyllähän mä innostun kaikista uusista asioista ja uusista kehittämisavauksista ja sitten tietenkin siitä, että Seinäjoen on nyt jo toimintaympäristönä Suomen paras yrityksille, mutta miten sitä voisi vielä parantaa entisestään, niin se on innostavaa. Eli mikä voisi olla sellainen lupaus myöskin alueen yrityksille, jotka meiltä tietenkin jotakin odottavat, että mitä lupaat heille? No meillähän tietysti jokainen yritys on tärkeä ja tietenkin lupaan omalta osaltani tehdä parhaani sen eteen, että tämä ympäristö olisi sellainen, joka kannustaisi ja innostaisi yrityksiä sitten uudistamaan toimintaansa. Kiitos.